Stadin derbyt tekevät paluun, sillä Gnistan pelaa tällä kaudella Veikkausliigassa. Tervetuloa katsomaan jälleen kerran Byyrin kausiennakoita. Tänään vieraana on Gnistanin kannattaja Robin. Tervetuloa. Moro moro ja kiitos vielä, hei. Sain tulla. Siistiä saada jätkä messiin. Mitä pakko nyt aloittaa heti tällaisella kysymyksellä. Kausi on startannut tänään, kun nauhoitetaan, on maanantai-päivä. Vähän olet ehkä ehtinyt jo mutustella, että mitä avauskierroksella tapahtuu. Mitkä nyt on fiilikset Oulun kylässä, kun kausi on auki ja myös pistetili on auki? No ihan loistavat, että saatiin voitto heti Interistä ja pitkään painettu hommia koko Ogelissa ja nyt sitten voitto vielä parhaat. No en mestari suosikilta, niin ihan loistavat on fiilikset. Voin kuvitella, voin kuvitella. Totta kai sitä aina toivoo niin kuin hyvää starttia kaudella, mutta niin kuin sanoit, Inter on kova nippu ja varmaan olisitte ollut ihan kohtalaisen tyytyväisiä edes tasuriin, mutta kolme pongoa, niin mikä parempi tapa aloittaa kautta. Miten voi olla tyhmä kysymys, mutta olitko paikan päällä katsomassa? Olin jo totta kai. No niin. Mikä meininki oli Ogelissa? Ihan loistava, että paras mitä on koskaan ollut. Ja näet, ei siellä paljon. Kaikki tai loppuun myyty oli ja oli vissiin jengiä siellä vielä ulkopuolella kattaa, ettei mahtunut mukaan. No joo, näin mäkin netistä vähän tsekkailin infoa, että siellä oli yli 2300 katsojaa ja eikö siellä kapasiteetti jotain 2,5 tonnin luokkaa tai sellaista, että varmaan kyllä ihan niin kuin kohtalaisen tukossa Joo. ollut, voi kuvitella, että meininki on ollut kohdallaan. Miten hei vielä tuosta ekasta pelistä tässä kohtaa kautta nyt kukaan tuskin odottaa, että peli on täysin valmista ja varmaan ne pisteet oli teille tässä kohtaa tärkeimmät, mutta jos mennään vähän tuloksen taakse, niin miltä sun mielestä Gnistanin peli näytti? Kyllä se sen alun jälkeen, että ekat 5 minuuttia oli hankala, että Inter tuli kovaa päälle, mutta sitten kyllä siitä, kun saatiin pilkkuja ja maalia ja alkoi peli rullaamaan, niin kyllä siitä hyvältä näytti, että puolustettiin kyllä aika paljon ja Inter piti palloa, mutta silti hyvin niin kuin puolustettiin joukkueena ja tiiviinä pysyttiin. Että kyllä niin kuin hyvältä on näyttänyt muutenkin, nuo liigakapin pelitkin, mitä on katsonut, niin hyvältä on peli näyttänyt kuitenkin. All right. Hyvä startti kauteen, tästä on hyvä lähteä porskuttaa eteenpäin. Mutta hei, ennen kuin me lähdetään porskuttaa eteenpäin itse Gnistanin joukkueeseen, niin kerro vähän hei itsestäsi, tai kuinka pitkä olet ollut Gnistanin kannattaja ja kuinka aktiivisesti joukkueen pelejä seuraat? No nyt lähti käynti 9. kausi, että niin kuin 8 vuotta on nyt mennyt ja nyt lähti 9. kausi, että siitä kautta mä oon aloittanut joskus silloin 9-8 vuotta sitten, että niin suus kun itse pelaan, niin siitä junnut pääsee niin kuin ilmaisiksi junnukausille peleihin, että frendi eka käyty kakkosessa katsoa pelejä ja siitä pikkuhiljaa käyty vierasreissu heittää tuossa muutama vuosi sitten muutamia yksittäisiä, ja sitten viime kaudella käytiin nyt yli puolessa vieraspeleissä ja nyt tällä kaudella melkein jokaisen on tarkoitus mennä, mitä nyt joku Oulu varmaan jää pois, mutta ja niin. Joo. Ei, mutta toi on mitä sanoit, että junnut pääsee ilmaiseksi peleihin, niin tuosta ehkä aasinsiltana siihen, mikä mun mielestä Gnistanissa on ollut niin kuin mielenkiintoista, että omien havaintojen mukaan ehkä niin kuin Gnistan fanit eroaa monista muista veikkausliigajoukkueista siinä mielessä, että ne äänekkäimmät kannattajat, niin ne on niin kuin aika junnuja. Että siellä on mun mielestä niin kuin tosi hyvä meininki vähän nuoremmilla faneilla. Onko tämä, niin kuin, pitääkö havaintoni paikkaansa, sä oot siellä ollut enemmän? No kyllä mä sanoisin, että melkein joo. Että vierasreissuissa on vähän erilaisen kuvan, kun siellä on enemmän aikuisia kuin junnuja, mutta kotipeleissä nyt pääsääntöisesti kyllä junnut siellä hyvin ääntä pitää kanssa. Verrattuna moniin muihin jengeihin, että siellä välttämättä junnu käy melkein yhtään. Kyllä, kyllä. Ja ylipäätään Gnistan seurana, niin monille näyttelee aika sellaista, tai kuvastaa semmoista aika niinku sympaattista seuraa, että vaikka onkin Helsingistä, niin silti tulee semmoinen niinku aika kotonen fiilis, kun Musta-Pekka Areenalle astuu, ja myös se, mikä yleinen niinku, tunnelma sieltä teidän fanien niinku porukoista huokuu, niin se on aika niinku sympaattinen meininki omaan silmään ainakin. Joo, että kyllä semmoista, että kaikki otetaan mukaan, ketä siinä mukaan haluaa tulla. Kaikki on tervetulleita. Se on oikein. Hei, sä puhuit tuossa noin kanssa, että vieraspelireissuilla
olette tupannut käydä. Miten kun Joo. tämän vuoden kalenteria olet kattonut, niin oletko merkannut jotkut vieraspelit jo kalenteriin? No kyllä toi ensi kuun Ahvenanmaan reissu tulee ainakin heitettyä. Ja, et viime syksy nyt tuli 3-0 Turpaa, mutta et nyt lähdetään hakemaan revanssia sit uudella reissulla. Ja sitten toi Tammisaari, että se on ehkä tommonen nousijoiden derby, niin sekin on sit hyvä perässä ja hakea revanssi viime kaudessa kanssa. Et. Ne kaksi nyt ja sitten klubiderbyt nyt tietenkin kanssa. Et. Ei HIFK:ssä oikein viime kaudella ollut mihinkään, niin jos klubista nyt olisi johonkin. Tykkään tyylistä. Itseluottamusta Joo. riittää. Se on hyvä tässä vaiheessa kautta. Turha lähteä kumartelemaan. Hei, ennen kuin lähdetään tätä kautta purkaan, niin muutama sana viime kaudesta. Nousu tuli. Tuli kuin tulikin, jos näin voi sanoa. Niin kuin sanoit, niin siinä oli vähän Mariehaminan kanssa ongelmia, mutta nyt Veikkausliigassa. Miten viime kautta kuvailisit, minkälainen fiilis sulle jäi ja oliko siellä jotain niin kuin semmoisia asioita, mitä sun mielestä tällä kaudella pitää erityisesti tehdä joukkueen paremmin, jotta myös liigassa pysytään? No alku viime kaudesta oli kyllä hyvä. Sitten se siinä pikkuhiljaa alkoi hyytymään, että tuli vähän turhia pistemenetyksiä ainakin noin omaa silmää. Ja sitten loukkaantumisia oli kanssa ehkä muutamia vähän semmoisia isoja. Mutta sitten nyt no uudet hankinnat ja uusi jengi melkein kokonaan, että se sitten kanssa ehkä vähän vaikuttaa asiaa kanssa. Et ihan niin kuin hyvin meni viime kaudesta parannus siihen edelliskauteen, kun oltiin 7. Siitä nyt oltiin jo toisia. No liigakarsinnasta loppujen lopuksi hävittiin, mutta et selkeä parannus sekin kuitenkin oli. Et. Näin. Joo. Mistä päästäänkin aika luontevasti justiinsa pelaajistoon, koska nehän sen duunin siellä kentällä tekee, jotta pisteitä tulee. Niin kuin sanoit, jengi on aika paljon elänyt viime kaudesta. On tullut aika paljon porukkaa sisään, mutta on sitten myös lähtenyt. Jos aluksi katsotaan vähän pelaajia, joita on tullut sisään, varmaan nyt niin kuin eniten otsikoissa on ollut nämä niin sanotusti kolme kovaa konkaria, eli Raitala, Penninkangas ja Ojala. Minkälaisia mietteitä tästä, että hankitaan tuommoisia ehkä vähän jo niin kuin, kilometritehtaalla olevia kavereita? No, kyllä se on niin kuin hyvä, että sinne saa sitä kokemusta kanssa. Että nyt vaikka tuossa Interpelissä niin Raitala, Ojala on tosi hyviä, että siellä näkyy, että siellä on sitä kokemusta. Mutta sitten sen ympärillä on sitä nuoruutta hommattu. Että just Heiskanen ja Hänninen niin, ja Voivali, niin ne on aika nuoria kavereita kaikki kolme siinä keskellä ja laidalla, niin oli kyllä hyvä, että se on myös kokemusta rauhoittamassa ja tuomassa rutiiniin siihen peliin. Jep, ja sitten toki ei voi varmaan aliarvioida tällaisten meritoituneiden kundien roolia myös kopissa. Että toki siellä kentällä tehdään oikeat ratkaisuja ja pystytään ottaa sitä johtajan roolia, mutta sitten myös niin kuin sanoit, että siellä on nuoreikin kundeja, että tarvitaan kopissa viisaita sanoja, niin voin kuvitella, että näiltä sitä löytyy. Kyllä. Miten hei sitten, jos miettii nämä kaikki kolme kaveria nyt sieltä puolustuslinjasta löytyy, mutta sitten hyökkäyspää, sitä on vähän ennakoissa mietitty, että aika ohuelta näyttää ja että sinne ei välttämättä sitten semmoisia niin ison profiilin hankintoja tullut. Joo, no siinä hankittiin nyt toi Benjamin Tatar, joka pelasi nyt lopussa Interi vastaan, että Bosnian maajoukkueessa pelannut. Aika vähän nyt pelasi, vaikea sanoa tuon alun perusteella, mutta sitten taas Castro, vaikka se portugalainen pelasi vissi ylempää keskenttää, että Benficassa pelannut, niin se oli kyllä tosi hyvä, että huomaa, että se nyt on pelannut vähän isommissakin sarjoissa ja seuroissa. Et, ja sitten nyt Lautanen viime kauden ykkösen paras pelaaja, että jos nyt vaikka sitten se läpimurron saisi, kun vissiin sai nyt eka liigamaalilla Interi vastaan, niin jos nyt vaikka saisi liigan läpimurron ja sitten se on Sarkans ja toi Enkerud, niin kyllä tässä niin kuin on potentiaalia pärjätä vielä Veikkausliigassa. Kyllä. Ja justiinsa mitä sanoit, Latonen ja Sar varmaan tulee olemaan aika isossa roolissa tällä kaudella. Tosiaan no, Latonen nyt pelasi läpi ykkösen niin sanotusti. Nyt Veikkausliigassa heti ekassa pelissä maalitili auki. Lupaa tosi hyvää. Sarri myös aika mukavia väläytyksiä jo ensimmäisessä pelissä, että
näiden varaa varmaan aika hyvä lähteä rakentamaan. Mutta miten hei, sitten jos miettii lähtiöitä, siellä kuitenkin oli niin kun myös sitä kokemusta lähti pois. Eero Markkanen, Konsta Rasimus, Medo muun muassa. Tuleeko sinulle mieleen jotain näistä lähtiöistä, jota niin kun jäisi ikävä tai jonka paikkaaminen sun mielestä ei ole ehkä ainakaan vielä niin kun onnistunut täysin? No, aika hyvin siellä nyt on paikattu kaikki, että Medossa rauhallisuus siinä keskentällä, niin se nyt oli, että siinä on vielä kaksi nuorta kundia meillä nyt keskentällä, niin sitä nyt ehkä vähän lisää vielä sitä rauhallisuutta, mitä Medolla oli. Ja sitten no Markkanen ja Rasimus, että huomasi kyllä, että ura on niin kuin loppupuolella oikeastaan, että alkoi vähän jalka painaa viime kauden lopussa ja tai loppuun kohden. Mutta hyvin siellä on kyllä myös uusia kundeja hommattu tilalle. Kyllä. Medosta, mitä omin korvi on kantautunut Hämeenlinnan suunnalta, minne herra lähti, niin se vauhti hidastuu aika kovaa vauhtia. Et joo, rauhallisuutena sen voi joku nähdä, mutta sitten se on kyllä myös niinku, kriittisissä tilanteissa se hitaus kostautuu. Et mä väitän, että toi on ei ehkä niin iso menetys, että hänestä on luovuttu. Mut Niin, no joo, ei se ehkä niin. liikaa enää. Vaikea toki sanoa vielä yhtään mitään. Hei, sä itse oot kuitenkin pelaat myös Knistanissa ja varmaan aika hyvä hantsi niin kun Knistanin junnuputkesta. Miten junnutoiminta ylipäätään siellä, onko siellä niin kun selkeät näkymät, miten voi lähteä tai miten voi raivaa tiensä miesten edustukseen ja minkälaisia nuoria kundeja sun mielestä tällä kaudella kannattaisi Knistanissa seurata? No, yleisin reitti, mitä ehkä tuonne edustukseen haluaa, niin että A-junnoja tai Ogelin kautta, eli tuon miesten kolmosenkin kautta. Että siellä nyt ainakin viime kaudella, ne ketkä tuntunut tuolla edustuksessa pelaavan, niin kävi siellä Ogelissa pelaamassa. Ja sitten, no niin, että oikeastaan sitä kautta melkein, että sieltä sitten pikkuhiljaa tekee kova duuni, niin saa sitten paikkaa näyttää siellä edustuksessa kanssa. Ja nuoria kundeja tällä kaudella, just Voivalin, Heiskanen, Hänninen, ketä nyt oli avauksessa ja pelasi kaikki. Mun mielestä tosi hyvin Interi vastaan. Ja sitten no Pauli Katajamäki, joka tuli tuolta Hongasta nyt, niin sekin on Priisun ollut ihan hyvä, pistänyt silmään sekin. Jep. On siinä jo kyllä niin kuin mukava määrä nuorta kundia, jos näin voi sanoa. Et hienoa, jos jätkät saa niin kuin mahdollisuuden. Ja onneksi kausi on pitkä ja niin kuin sanottua, siellä on aika iäkkäitä kundeja jo. Eli vaikea uskoa, että esimerkiksi Raitala Penninkangas Ojala tulee pelaamaan kaikkia pelejä alusta loppuun. Ja jossain kohtaa siellä myös varmaan alkaa paikatkin hajoamaan. Että sitten siinä aukeaa nuorille kyllä hyviä chansseja. Eli kausi on tosiaan käynnistynyt ja 3 pistettä takataskussa Inter-pelistä. Mutta homma jatkuu seuraavaksi 2 vieraspelillä. Eli aluksi Ilves vieraissa ja sitten VPS vieraissa, jonka jälkeen sitten palataan takas Ogeliin ja SJK kotona. Miten nämä seuraavat 3 peliä, minkälaisilla mietteillä näitä kohti? Ihan hyvillä, että tosiaan kuten sanoin tuolla alussa, niin siis Interi vastaan peli näytti hyvältä ja nyt Ilves vieressä voi olla kyllä, että niillä on satsauksia tehty niin uusi stadi kuin kanssa pelaajisto ja valmennus mennyt uusiksi ja mitä mä nyt katsoin sitä Ilvesä Lahti peliä, niin niilläkin on hyvin homma rullas, että nyt on niin kuin näytön paikka kanssa siellä sitten uudestaan, että ei vaan niin kuin yksi peli voita, vaan että mennään nyt voittaa niin kuin useampi heti kerrallaan. Vaasa vieras niin kuin ensi viikolla, niin siellä no Vaasa mä en ole hirveästi katsonut, millainen jengi niillä ja valmennus, mutta viime kaudella kuitenkin yllättäen joukkue, että oli kolmas ja siellä oli monen lopeilin voittoputki käynnissä, niin mahdollisuus on sekin niin kuin voittaa kuitenkin, että kyllä sinne lähtökohtaisesti lähdetään voittaa kuitenkin, vaikka nyt ehkä altavastaajana lähdetäänkin, mutta voittamaan kuitenkin. Hei, tuossa alussa lyhyesti sivuttiinkin tosiaan, että Stadin derbyt on edessä. Kerro vähän minkälaisilla fiiliksillä HJK:n kohtaaminen niin kotona kuin sitten Boltillakin. No, sitä jo odotellaan, että HIFK:stä ei tosiaan viime kaudella yksi tasuri pelattiin niiden kanssa, mutta muuten nyt mentiin ja jyrättiin joka peli, ettei tarvitse päästä yhtäkään maaliin paitsi tasurissa, niin jos nyt HJK sitten laittaisi vähän vastaakin, niin olisi ihan kiva. Saataisiin vähän jännitystä.
tuonne derbyihinkin. Uskon, että siitä tuskin tulee olemaan puutetta, että klubi ei pistäisi vastaan. Mutta todella mielenkiintoista nähdä kyllä, minkälaisia pelejä on tulossa. Eka Stadin derby on 22.5. muistaakseni, eikö se ollut HJK:n kotipeli? Taitaa olla joo. Joo, Joo, sama. näin muistaisin. Mutta sitten hei, kun mennään Oulun kylään, niin uskotko, että siellä on faneilta tulossa jotain tifoa tai muuta spesiaalia? Kyllä mä nyt, mitä mä oon vähän kuullut, että siellä suunnitellaan kovaa menoa, että mitä sinne keksittäisiin. Kyllä mä uskallisin luvata jo melkein, että tulee. Vielä en tiedä mitä, mutta jotain kyllä sinne keksitään ihan varmasti. No, mutta se on hyvä jättää pieni tämmöinen epätietoisuuden verho vielä eteen. Ja hienoa, jos siellä taustalla toimitaan ja pinnan alla kuplii. Sitten täytyy kaikkien vaan tulla paikan päälle tsekkaamaan, että mitä Oulun kylässä on keksitty. Hei Robin, loppuun. Tosiaan teillä on juhlakausi menossa, ensimmäinen kausi Veikkausliigassa ja erinomainen startti tähän kauteen. Mutta jos miettii kauden päätteeksi, niin minkä koet realistisesti teidän niin kuin hyväksi sijoitukseksi, kun kausi päättyy? Kyllä mä nyt toivon ja uskon, että tonne 8 parhaan joukkoon riittää, että niinku alaloppusarjan tuohon niinku ylempää kastiin nyt kuitenkin, tai keskikastiin, että siihen mä uskon ja toivon, että siihen asti riittää. Se kuulostaa optimistiselta tavoitteelta, mutta ei mahdottomalta. Et monissa kausiennakoissa teitä on povattu sinne häntä päähän, mutta ensimmäinen peli mun mielestä osoittaa sen, että kaikki on kyllä mahdollista. Ja se voi olla, että tämän kauden Veikkausliiga tulee olemaan hyvinkin tasainen. Sitten se on pienet asiat, mitkä siellä ratkaisee. Ja mitä enemmän pisteitä saa napsittua tässä alkukaudesta, niin sitten ei putoamispeikko ala liikaa kiipeämään selkää. Se on just näin. Hei, vielä pelaajistosta pakko kysyä yksi kysymys. Kuka on jätkän suosikkipelaaja Knistanilta ja miksi? Kyllä se on varmaa, että toi Jaama Bimbäkänen paitakin on nyt päällä. Että se pelaa samaa paikkaa kuin minä ja hyvä äijä ja hyvä pelaaja muutenkin. Että vaikka nyt ennen pelaskin HIFK:ssä, niin sen yliä päästi kuitenkin. Loistavaa. Hei! Iso kiitos Robin tästä haastiksesta. Tsemi koko Knisu-yhteisölle kauteen. Toivottavasti loppuun asti on hyviä vääntöjä ja teillä positiivinen trendi jatkuu. Ja kiitos myös kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Kausiennakoita tulossa vielä, vaikka kausi onkin jo käynnistynyt. Muistakaahan pysyä lähettimien äärellä ja menkää myös Oulun kylään tsiigaamaan pelejä. Robin toivottaa teidät siellä avosylin vastaan, eiks vaan? Tervetuloa vaan ja kiitti, että sain tulla tännekin vielä vieraksi.